tässä ottelussa edelleen 0-0 tilanne ja Lukko hetken kuluttua jälleen alivoimalla. Siinä pyörii Suominen ja Suominen lähettää kiekko maalille. Tumeli Auskas on tekemässä maskia ja TPS johtaa tätä ottelua maalilla, joka syntyy siirretty rangaistuksen aikana. Nyt olemaan todella pitkään jäällä yhtäjaksoisesti ja kiekko maalin takana. Siinä on nyt kiekko nyt Norjana luistimen ja tolpan välissä. Osa yleisöstä karjuu jo maali ja osa Lukon pelaajista on kädet pystyssä maalin merkiksi, mutta tuomari näyttää, että peli poikki eikä muuta. Ja Norjana käy tilanteessa erittäin kuumana ja keskelle mennään. Ja silloin maalintekijänä ensimmäisellä liigamaalillaan on Aaron Gagnon. Ruusikartano jää vapaaksi. Generals on jo mailla pystyssä. Virtanen, Uusikartano ja peli on 2-1 Lukolle. Maalintekijänä ensistä seuraansa vastaan Aki Uusikartano. Se on miehen kolmas maali tällä kaudella ja näin Lukko tekee ylivoimalla osuman. Pikkasen vastapelurina tilanteessa on Tuomainen ja nyt on Vahalahdella paikka. Hän siirtää kiekon viereensä, uusi paikka tulee, Vahalahti ampuu kiekkoon verkossa. Siinä jätetään täysin vapaaksi mies sinne vasemmalle puolelle ja sieltä helposti kiekko häkkiin. Kangasmäki saa kiekon, turkulaispuolustus säältää kiekon raumalaisille omalla puolustusalueella. Nyt on väylä auki, Kangasmäki ja 4-1. Norjana kainalosta Aki Kangasmäki painaa kiekon maaliin. Se on 24-vuotiaan hyökkääjän kolmas maali tällä kaudella ja uran 8. osuma. 4-1 ja tässä alkaa olla TPS:n kannalta lopun aikojen tunnelmaa. Mikkola kuskaa kiekkoa, pysähtyy siihen viivan eteen. Kumeli Auskas, hänen luistimiinsa kiekko jää ja Kumeli Auskas sivaltaa pelin numeroihin 4-2. Se on Kumeli Auskasin ensimmäinen liigamaali. Kolmas peli 23-vuotiaalle liettualaishyökkäjälle. Hyvä laukaus yläkulmaan ja numerot 4-2. Jokerit Tappara on päättynyt kotivoittoon 4-1 ja Vahalahti tekee maalin 5-2. Aloituksen jälkeen suora laukaus alanurkkaan. Se on Ville Vahalahden tämän kauden 6. maali. Ja se maali on todellinen. Siitä saitte viesti Turkuun. Tässä ovat Lukossa onnistujia on paljon. Generals, jokohan nyt menisi. Ei mene. No menee. Se menee parin pompun kautta. Saako mä Generals ensimmäisen maalinsa tästä? Siinä kiekko pomppia jollain kumman tavalla se menee lopulta sisään ja se on 6-2.